Mutta emme elä murrosvaihetta vain tämän ilmastohaasteen vuoksi, vaan elämme murrosvaihetta myös talouden ja työllisyyden haasteen osalta ja ikääntymisen haasteen osalta. Olen hyvin iloinen, että se tuli täällä puheenvuorossa myöskin esille. Ja kestävän kehityksenhän tulisi olla oikeastaan näissä kaikissa isoissa haasteissa läpileikkaavana teemana. Muuten me emme näistä teeseistä kunnialla varmaankaan selviä. Joukkoliikenteessä tarvitsemme toimivia ratkaisuja, mutta on kuitenkin niin, että yhdyskuntarakenteen tiivistäminen on paljon suurempi haaste. Se ei ole vain niin kuin liikennepolitiikkaa. Ja tähän tulee mielestäni hyvä linkki meidän valiokuntamme ympäristövaliokunnan toisesta isosta teemasta, joka on asuminen. Ja väitän kyllä, että mikäli ihmisillä ei ole kohtuuhintaista asumisen mahdollisuutta lähellä omia palveluitaan, omaa työpaikkaa, niin ei tämä kovin helppoa ole tähän yhdyskuntarakenteen tiivistämisteesiin tämä vastaaminen. Ja Paras-hankkeen rooli on sen takia siis niin tärkeä, että esimerkiksi joukkoliikenteen yhdyskuntarakenteen osalta vain sillä, että kunnat keskustelevat, tekevät yhteisiä suunnitelmia. Jos kaikki vaan katsovat sitä omaa lokeroa, niin ei tapahdu eikä synny. Muutama huomio energiansäästöön, energiatehokkuuteen. Valiokunta otti ilmastostrategiakannanotossaan hyvin vankasti sen kannan, että meillä on paljon energiatehokkuudessa vielä potentiaalia. Todella paljon. Tämä on jotenkin jäänyt niin kuin piiloon tähän mennessä tehdyssä työssä. Ja oma henkilökohtainen näkemykseni on kyllä myös se, että energian säästöstä me puhumme aivan liian vähän. Koko energiapoliittista keskustelua leimaa se, tehdäänkö kolme isoa pömpeliä vai yksi iso pömpeli. Tästä puhutaan. Miksi ei puhuta siitä, että miten voimme säästää, jotta ei tarvita niin montaa pömpeliä, ei toivottavasti yhtään pömpeliä minun mielestäni. On toki hyvin tietoisia kuluttajia. Mutta kyllä minä väitän valitettavasti, että suuri osa ihmisistä määrittää omaa kansalaisuuttaan kuluttajuuden kautta. Ja se ei tietenkään sovi tähän ilmastohaasteeseen kovin hyvin. Allekirjoitan kaikki ne, mitä täällä on sanottu. Meidän pitäisi päästä markkinamahdollisuuksilla nyt esiin. Suomi on pieni maa. Meidän vahvuus on osaamisessa. Tätä osaamista meidän pitää päästä markkinoimaan. Ja sitten meillä on tuossa naapurina aika suuri maa. Miksi kummassa Suomessa puhutaan niin vähän siitä, mitä kaikkea me voisimme pienenä osaavana maana tuottaa tuolle suurelle naapurille? Palvelukonsepteja, tavaroita, tuotteita. Se olisi muuten myös ilmastoystävällistä, kun ei tulisi kovin pitkä kuljetusmatka. Ja vielä raiteita myöten. No niin, arvoisa puheenjohtaja. Mä esitän nyt poliitikon teesit. Ensinnäkin tarvitaan informaatio-ohjausta. Tiedotusvälineet tekevät oman työnsä. Tietoa on paljon, esimerkkinä täällä mainittu Motiva. Mutta se ei pelkästään riitä. Meidän täytyy kuulla kansalaisia, ei vaan niin kuin kuunnella, vaan kuulla, ottaa se, mitä heiltä tulee, niin myöskin vastaan. Nämä on niin kuin poliitikolle suunnattuja asioita ja teesejä. Todellinen muutos ei tule ylhäältä päin annettuna. Se vaatii ihmisen oman osallistumisen, sitoutumisen. Eli vaikka täälläkin on esitetty hienoja dioja ja käppyröitä, niin ei mene jakeluun. Täytyy tulla oma sitoutuminen. Ja mä väitän tämäkin entisestä elämästä, että täytyy tulla tunnepitoinen sitoutuminen. Emootio on se, joka meitä liikuttaa. Tunteisiin pitää vedota. Sitten poliitikoille. Ohjauskeinojen toimivuus. Kuka hallitsee tämän kokonaisuuden? On verohelpotusta siellä ja porkkanaa täällä. Kuka pitää näpissä kokonaisuuden? Erilaisten politiikkatoimien kriittinen arviointi. Aivan keskeinen juttu. Erilaisten politiikkatoimien, lainsäädäntöjen kokonaisvaltainen tarkastelu. Ja tässä valiokuntahan on vaatinut nyt, että talousarvion kehittämistä pitäisi miettiä siihen suuntaan, että ilmastovaikutukset olisivat nähtävillä jossakin. Se on toki vaikea haaste, mutta siihen suuntaan pitää pyrkiä. Erilaisten tutkimusten selvitysten hyödyntäminen. Meillä on kansainvälisestikin se haaste. Meillä on valtavasti
tietoa, joka tulee jälkijättöisesti. IPCC kerää koko ajan tietoa, 3 vuoden päästä tulee suurin piirtein tiedot. Kuinka poliitikko voi tehdä päätöksiä, jos tieto tulee liian myöhässä? Ymmärrän toki sen, että se täytyy olla tarkasti katsottua, että se on oikeaa tietoa, mutta siitä huolimatta. Kuka tekee, mitä tekee, millä rahalla, miten koordinoidaan, miten seurataan? Strateginen ote valtiohallinnossa on näissä asioissa erittäin tärkeä. Ja tässä, vaikka poliitikko olenkin, niin minä katselen tuonne Tainan suuntaan ja kaikkien ympäristöministeriön virkailijoiden suuntaan. Ei tätä eduskunnan valiokunta voi tehdä. Me käsittelemme sitä asiaa, minkä hallitus tuo valiokunnalle. Ja se on se, että minkälaiset ovat ilmastotalkoiden kustannusten jakautumiset väestöryhmittäin, tulonjaon mukaan. Tästä minä en väsy puhumasta. Me tarvitaan lisää tutkimustietoa tästäkin asiasta. Siis ei ihminen, jolla on vaikeuksia selvitä jokapäiväisestä elämästä, niin ei tule kuulkaa ilmasto kovin lähelle, ennen kuin tapahtuu jotakin todella järisyttävää tällä pallolla. Ja sen takia, jotta me saamme myös nämä ihmiset mukaan, aivan ehdoton vaatimus on se, että näiden kustannusten jakautuminen täytyy tapahtua tasa-arvoiselta pohjalta. Maailma on vain lainassa lapsiltamme, sanoi eräs viisas intiaaniheimo. Toivottavasti mekin älyämme tämän tosiasian riittävän ajoissa. Kiitoksia.